onko myöhemmässä tuotantovaiheessa sitten viime vuosina jo ikään kuin otettu harppauksia siihen suuntaan vai tehty kuitenkin perinteisin keinoin? No mehän ollaan luonnonlahjakkuuksia oltu kaikki, että videokurssitkaan eivät ole meitä pilanneet. Itse asiassa mulla on sellainen fiilis, kun katsoo tälleen retrospektiivisesti omaa tämmöisen niin kuin videokuvaajan tai elokuvaajan harrastus- ja työuraa, niin musta tuntuu, että kuvaamisessa se intuitiivinen tapa kuvata on ollut paljon parempi kuin se, mihin on oppinut sit näiden niin kuin videokurssiohjeiden mukaan. Tyypillinen videokurssiohje on siis tämmöinen, että kuvakokoja kannattaa välillä vaihdella, jotta elokuvasta ei tule tylsä. Tai sitten tämmöinen, että hyvä aika leikataan silloin, kun kuva käy tylsäksi. Tämä on se videokurssiohje. Aivan. Ja se on ihan, saako tämä sanoa perseestä? Koska Niin. miten sen sanoisi? Koska leikkaus on semmoinen, puhutaan vaikka leikkauksesta. Meillä on joku kuva ja sitten kun tämä videokurssin ohje opastaa, että nyt kannattaisi leikata seuraavaan kuvaan, katsoja vähän pitkästyttää, että hei, leikkaa uusi kuva siihen. Okei, tulee uusi kuva. Totta kai katsoja kiinnostuu, koska meillä on uusi kuva, on tullut leikkaus, katsoja ajattelee, että hei, tässä on jotain uutta nähtävää. Mutta karu totuus paljastuu ennen pitkään, että siinä ei se olekaan mitään uutta nähtävää, koska on leikattu vain sen takia, että katsoja ei pitkästyisi. Ja tämä tavallaan niin kuin, mennään tälleen klassisesti perse edellä puuhun, että yritetään välttää vaikkapa nyt katsojan tylsistymistä sillä, että tehdään leikkauksia sen sijaan, että ne niin kuin leikkaukset olisi sen takia, että ne osataan merkityksiä loisivat ja että osattaisiin käyttää sitä. Ja tämä on ehkä mitä mä ajan takaa sillä, että näitä elokuvan peruslainalaisuuksia, että niitä pitäisi harjoitella opettaa, jotta alkaisi syntyä elokuvaa hyödyntämään sitä, että hei, tässä on leikkaus. Ei sen takia, että leikkaus on vaan sen takia, että on pakko laittaa, kun muuten katsoja nukahtaa. Aivan. Tämän ikään kuin teoriapuolen ohella sä oot ikään kuin miettinyt tässä opetussuunnitelmassa tai tässä omassa tekstissä näitä ikään kuin uudenlaisia harjoituksia, mitkä voisi olla sitten hyväksi tämmöiselle niin kuin erilaiselle elokuvaopetukselle. Joo. Minkälaisia voisi olla tämmöisiä harjoituksia sitten? No yksi paras harjoitus, mitä voi tehdä, mikä sopii siis yhtä lailla ekaluokkalaiselle tai sitten niin kuin eläkeläiselle, joka on kansanopiston videokurssilla, on Lumiere-elokuvaharjoitus, joka ei suinkaan ole mitenkään mun keksimäharjoitus, mutta joka perustuu tähän niin kuin ensimmäisiin elokuviin, siihen ajatukseen, että elokuva syntyy sille, että pistetään kamerahankin paikalleen, rajataan kuvaan jotain, mikä on kiinnostavaa, sitten kuvataan sitä tietty hetki ja sitten se elokuva on siinä. Ja se on ollut monelle, ketä mä oon opettanut, niin semmoinen varsin niin kuin valaiseva harjoitus sen takia, että siinä huomaa sen, että pitää löytää jotain, mikä rajattuna siinä tilassa ja sitten siitä ajasta irrotettuna on itsessään kiinnostavaa ja semmoista, joka saa katsojan jotenkin nauliintumaan siihen asiaan, että hei, tämä mikä nyt kuvattiin on tärkeä hetki. Ja mitäköhän muita? Tähän leikkaukseen liittyvä hyvä harjoitus on semmoinen, että otetaan joku kohtaus, vaikkapa mies astuu huoneeseen tai nainen astuu huoneeseen. Ja kuvataan sitä tälle Lumiere-elokuvahengessä, eli kamera paikallaan ja joku tulee huoneeseen ja se on siinä. Sitten otetaan tämä videokurssiohje, eli tämä on vähän tylsä nyt tämä, se vaan astuu huoneeseen yksi kuva, boring. Niin jaetaan se 3 kuvaan ja kuvataan se 3 eri kuvakoolla. Mutta jätetään se videokurssiohje syrjään ja mietitään hetki, että miksi se jaetaan 3 osaa. Jaetaan 3 osaa sen takia, että siinä on 3 eri tapahtumaa. Mietitään, mistä 3 eri tapahtumasta se koostuu, se, että mies tai nainen astuu huoneeseen. Ja sitten kuvataan ne tapahtumat peräkkäin. Ja tälleen saa heti harjoitellessa kiinni siitä, että hei, okei, että miten tämä, niin kuin, että miksi mä teen leikkauksia tähän. Eikä vain sen takia, että olisi aika siistiä, jos tämä kuvataan sekä alakulmasta että yläkulmasta, että jostain ikkunasta. Niinpä. Kyllä. Jotenkin tämä on suhteellisen tavallaan hyvin niin kuin simppelejä ajatuksia, mutta jotenkin samalla ikään kuin vallankumouksellista siinä, että kaikki uudet opit pitäisi heittää syrjään. Ketkä kaikki on ikään kuin tietoisia siitä, että sä oot ikään kuin, tai että tämmöistä niin kuin, tai oot sä ikään kuin mihin oot sä yrittänyt ottaa esimerkiksi elokuva-ammattilaisiin yhteyttä ja että
että tämmöinenkin tapa voisi olla tehdä? Tai millä tavalla tätä on ylipäätään otettu vastaan? Niin, tämä on mielestäni elokuva-ammattilaisia silleen koskee, että elokuva-ammattilaiset mun mielestä tehkö elokuvaa ihan miten lystää. Aivan. Ja tavallaan kyllä mä luulen, että ne, jotka on jotenkin silleen lahjakkaita elokuvan teossa, että tekee sitä jopa työkseen, joka vaatii Suomessa jo jonkun verran myös lahjakkuutta, niin kyllähän niillä on intuitiivinen fiilis siitä, miten elokuva toimii. Joillakin se on ehkä parempi kuin toisilla. Tai ne voi olla myös hyvin erilaisia ne käsitykset siitä. Mutta mua kiinnostaa enemmän se, että kun me joudutaan joka tapauksessa elämään hyvin ison ihmisjoukon tekemän audiovisuaalisen kulttuurin keskellä, niin musta tuosta nastaa, että se iso ihmisjoukko, joka ei ole synnynnäisesti lahjakas elokuvantekijä, että ne osais tai jotenkin niin kuin ottaisi elokuva sen ilmaisun paremmin omakseen, eikä vaan roiskisi kameralla minne sattuu. Ymmärtäisivät ehkä, että mitä elokuvalla on tarjottavana. Niin, mutta vastatakseni kysymykseesi, siis tämä kyseinen pamfletti on vielä vaiheessa ja sitten tyrkytään sitä eteenpäin, kun se on valmis. Mutta mä oon tehnyt jo siis tässä muutaman vuoden töitä ylipäänsä tämmöisen niin kuin esimerkiksi sen eteen, että videokameraa käytettäisiin kouluissa opetusvälineenä, ihan vaan vaikka biologian tai maantiedon tai minkä tahansa oppiaineen välineenä siinä opiskelussa. Ja se liittyy tietysti samaan projektiin siihen, että elokuva on muutakin kuin fiktioelokuvaa. Mutta se on edistynyt hyvin ja toivottavasti tässä saadaan uutta edistystä vielä. Koska opettajathan on kyllä vallan päteviä, mutta meillä ei ole sellaista oppimateriaalia olemassa. Meidän oppimateriaali on tuotettu tavallaan tämän niin kuin pitkän näytelmäelokuvan pohjalta. Me tarvitaan semmoista oppimateriaalia ja semmoisia harjoituksia, että voidaan tehdä tämmöisiä niin kuin, hyödyllisempiä elokuvaoppitunteja. Aivan. No, nyt itse asiassa meillä alkaa tässä vähitellen ohjelman aika päättyä. Ajattelin vielä periaatteessa voisi olla semmoinen kysymys, että mitenkö niin kuin assemblyjen, ikään kuin assemblyt liittyy demoskeneen, niin miten demoskene-tuotokset, että ovatko ne jollain tavalla, liittyvätkö, tai voisiko elokuva jotenkin ottaa niistä opikseen? Vaikea sanoa. Siis tästä tulee ylipäänsä kysymyksiä, että onko kaikki liikkuva kuva jotenkin itsessään elokuvaa ja niin edespäin. Yksi mihin mä oon nojannut... Itse asiassa mä oon valitettavasti pakko lopettaa kesken kuitenkin. Mä vastaan, että kaikki voi ottaa opiksi demoskenestä. Aivan. Tähän on hyvä lopettaa. Kaikki voivat ottaa opikseen demoskenestä. Kiitos Ismo. Ja kiitos. Tästä eteenpäin sitten seuraavaksi Fast Music Compo.